Onko loukkaantuneita? Kyllä! Ajoneuvo on toimintakunnossa! Selvä! Valmiina palvelukseen. Jalkaväki on liikkeellä! Tarvitsetko panoksia polttoainetta tai korjausta? Selvä! Käskynne! Selvä! Olemme valmiina, sir! Nopeasti! Jalkaväki liikkuu. Valmiina taisteluun. Niin. Jalkaväki valmiina palvelukseen. Valmiina taisteluun. Jalkaväki liikkuu. Jalkaväki liikkuu. Valmiina taisteluun. Niin, sir. Käskynne. Niin, sir. Heti paikalla, sir. Heti paikalla, sir. Odotetaan käskyjä. Käskynne. Vaihdetaan aseen paikkaa. Valmiina, sir. Vaihdetaan aseen paikkaa. Kyllä. Vaihdetaan aseen paikkaa. Valmiina, sir. Ajoneuvo on toimintakunnossa. Jalkaväki on liikkeellä! Jalkaväki liikkuu! Niin? Nopeasti! Olemme valmiina, sir! Nopeasti! Niin? Ajoneuvo on toimintakunnossa! Jalkaväki valmiina palvelukseen! Selvä! Odotetaan käskyjä! Heti paikalla, sir! Valmiina, sir! Jalkaväki on liikkeellä! Jalkaväki liikkuu! Rekka ilmoittautuu palvelukseen! Jalkaväki liikkuu! Ajoneuvo on toimintakunnossa! Niin. Jalkaväki liikkuu! Olemme valmiina, sir! Jalkaväki on liikkeellä!
Valmiina taisteluun! Heti paikalla, sir! Siirretään asetta! Käskynne! Kohde näkyvissä! Valmiina hyökkäykseen! Jalkaväki liikkuu! Onko käskyjä, sir? Ajoneuvo on toimintakunnossa! Niin? Jalkaväki on liikkeellä! Onko käskyjä, sir? Jalkaväki on liikkeellä! Niin, sir. Ajoneuvo on toimintakunnossa! Olemme valmiina, sir! Valmiina hyökkäykseen! Nopeasti! Niin? Kyllä! Jalkaväki liikkuu! Tarvitsetko lääkintäapua? Vihollisia! Valmiina taisteluun! Ampukaa heidät! Jalkaväki valmiina palvelukseen! Jalkaväki liikkuu! Selvä! Käskynne! Matkalla! Ampukaa heidät! Tappakaa he... Onko käskyjä, sir? Kyllä! Niin, sir. Käskynne! Kyllä, sir! Tappakaa heidät! Niin? Vihollisia näkyvissä! Tappakaa heidät! Ampukaa heidät! Ampukaa heidät! Tappakaa heidät! Niin, sir. Tappakaa heidät! Valmiina taisteluun! Tulta! Niin, sir. Jalkaväki liikkuu! Valmiina taisteluun! Jalkaväki valmiina! Jalkaväki valmiina palvelukseen! Niin, sir. Nopeasti! Onko käskyjä, sir? Vaihdetaan aseen paikkaa! Käskynne. Valmiina, sir. Jalkaväki liikkuu. Jalkaväki liikkuu. Niin, sir. Ampukaa heidät. Olemme valmiina, sir. Ampukaa. Onko käskyjä, sir? Niin. Vihollinen. Olemme valmiina, sir. Hyökkäykseen. Tulittekaa kohde. Olemme valmiina, sir. Valmiina taisteluun. Tappakaa heidät. Niin. Tulta. Ampukaa heidät! Valmiina hyökkäykseen! Ampukaa heidät! Olemme valmiina, sir! Tulittekaa kohdetta! Valmiina hyökkäykseen! Tappakaa heidät! Tulta! Ajoneuvo on toimintakunnossa! Niin? Odotetaan käskyjä! Selvä! Moving, sir! Ajoneuvo on toimintakunnossa! Tulittekaa kohdetta! Valmiina, sir! Jalkaväki valmiina palvelukseen! Hyökkäykseen! Ampukaa heidät! Tulittekaa kohdetta! Ampukaa! Valmiina taisteluun! Niin? Moving, sir! Niin? Jalkaväki on liikkeellä! Valmiina taisteluun! Odotetaan käskyjä! Panssaritorjuja liikkuu! Niin, sir! Jalkaväki valmiina palvelukseen! Kuittaa! Valmiina taisteluun! Jalkaväki on liikkeellä. Onko käskyjä, sir? Jalkaväki valmiina palvelukseen. Valmiina taisteluun. Jalkaväki valmiina. Valmiina, sir. Matkalla. Valmiina taisteluun. Jalkaväki on liikkeellä. Tappakaa heidät! Jalkaväki valmiina palvelukseen. Auf den Weg! Kuittaan! Rekka ilmoittautuu palvelukseen. Jalkaväki on liikkeellä. Nopeas! Vihollisia! Jalkaväki on liikkeellä! Niin? Kyllä, sir! Niin? Jalkaväki on liikkeellä! Onko käskyjä, sir? Kuittaan! Valmiina taisteluun! Jalkaväki liikkuu! Ampukaa heidät! Niin, sir! Käskynne! Valmiina, sir! Kuittaan! Tulta! Niin, sir. Jalkaväki on valmiina taisteluun. Jalkaväki liikkuu. Onko käskyjä, sir? Jalkaväki on liikkeellä. Jalkaväki valmiina palvelukseen. Tulta! Tulittekaa kohdetta! Kykissä valmiina! Ampukaa heidät! Tappakaa heidät!
Jalkaväki valmiina palvelukseen. Vihollisia! Valmiina taisteluun! Jalkaväki on valmiina taisteluun! Jalkaväki tulta! Hyökkäykseen! Tulta! Kykistä valmiina! Das Fiena Vilja! Tappakaa heidät! Tulittakaa kohdetta! Tulitetaan kohdetta! Destination, odotetaan käskyjä! Kyllä, sir! Vihollinen! Ampukaa heidät! Valmiina taisteluun! Jalkaväki valmiina! Jalkaväki liikkuu! Koordinaatit, sir! Siirretään asetta! Kykistä valmiina! Affirmative! Valmiina taisteluun! Tulta! Niin! Jalkaväki liikkuu! Kohde näkyvissä! Copy tower. Destination acknowledged. Niin. Jalkaväki valmiina palvelukseen. Tulittekö kohdetta? Niin. Odotetaan käskyjä. Hyökkäykseen! Jalkaväki valmiina. Valmiina, sir. Ajoneuvo on toimintakunnossa. Nopeasti! Vihollinen! Jalkaväki valmiina palvelukseen. Jalkaväki on liikkeellä! Ampukaa heidän! Käskynne! Hyökkäykseen! Niin, sir. Ampukaa heidän! Valmiina, sir! Niin. Jalkaväki, ampukaa heidän! Jalkaväki valmiina palvelukseen! Tappakaa heidän! Jalka pesen! Onko loukkaantuneita? Tulit! Kuljetus valmiina! Tulta! Odotetaan käskyjä! Jalkaväki... Odotetaan käskyjä! Ampukaa heidän! Jalkaväki valmiina palvelukseen! Jalkaväki liikkuu! Kohde näkyvissä! Jalkaväki valmiina! Onko käskyjä, sir? Jalkaväki valmiina palvelukseen! Rekka ilmoittautuu palvelukseen! Matkalla! Konekivä! Hyökkäyks! Odotetaan käskyjä! Ampukaa! Jalkaväki valmiina! Jalkaväki liikkuu! Jalkaväki valmiina! Hyökkäykseen! Hyökkäykseen! Tappakaa heidän! Tulta! Kuitta! Tappakaa! Niin, sir! Ampukaa hei! Valmiina, sir! Tulta! Tulittakaa kohdetta! Tulta! Ja valmiina taisteluun!